Ja oikein hyvää päivänvarskastelua, tästä lähtee lisää Tomb Raider Anniversaryn pelailua, jossa viimeksi sekoiltiin tuon kultalyijypuslen kanssa. Sen jälkeen ollaan menossa tänne veden pinnan alle jälleen kerran, joka suuresti itseäni ottaa sydämestä. No, katsotaan jos Lara löytää tiensä ulos täältä, mä en nimittäin tiedä yhtään mihin mä oon menossa. En yhtään. Lara, älä kuole. Älä kuole, Lara, hyvä. Älä huku. Oho, nyt on kyllä aika pitkä matka. Tuo näkyy valoa. Valoa kohti. Saanko mä henkeä? Saanko mä happea? Yeah. Sainhan mie. Huhhuh. Tuli ilmeisesti joku ilmataskun viereen, mutta täällä ei mitään kummallista muuta ole. No voi. Perse. Okei, tää oli vaan tämmönen välietappi. Koska siellä oli valoa. Mentiin valoa kohti. Lara eteenpäin. Mene. Älä huku. Mä en halua, että näin kaunis henkilö hukkuu turhaan kesken aarrejahdin. Mene ylöspäin. Ylöspäin, Lara, ylöspäin. Tomb of Tihogan. Tihokan. Okei. Se vesikohta on siinä. Toivottavasti se. Sillä on mitään tärkeää muuta katseltavaa meille. Koska. Haluaisin tutkia kaikki. Ei, kato! Se tulee. Niin, tommonen pikku rotta hyökkäs kimppu. Yritti nakertaa meidän jalkoja. Mitäs tää mun FPS nyt putoilee 30 jatkuvasti? Minkä takia? Eihän täällä mitään niin raskasta systeemiä varmaan missään ole. Oho, nyt. No nyt tykki ihan täysin. Mitäs tässä tapahtuu oikein? Mikä jäi päälle taustalle? Ei ainakaan viruskaan, niin se on ihan varma. Katopa silti. Ihan pieni hetki. PRP. Ei siellä mitään ollut taustalla. Kunhan vain omia höpötin. Tässä on semmonen juttu, että aurinko paistaa suoraan silmiin ja tää on vähän tummempi tää peli tässä, niin saa nähdä miten mie tohon sitten yllän. Miten mie tuohon yllä? Aini sillä mun laatikolla tietenkin. Joka piti vaan äsken työntää pois. Kiitos muuten kaikille niille, jotka tuli kattelemaan sitä striimiä. Siellä oli tasaisesti koko striimiä ja noin lähelle 11 tuntia, niin jatkuvasti 100 henkilöä kattamasta. Juhannuksen allakin oli niin paljon katsoja, joka yllätti suuresti. Ja se oli erittäin hauska kokemus, että niinkin paljon porukkaa sitä katsoi. Hyppäs päällytti ja työdä kunnolla seinäänsä. Striimi voi katsoa tosiaan twitch.tv kautta abadsc2 ja no se on kyllä 11 tuntia pelkkää höpöttämistä, että en tiedä kuinka moni se jaksaa katsoa sitten. Kumminkin, sieltä löytyy se, jos haluaa jälkeenpäin katsoa. Vieraana siellä olivat Maelstromi, Bloodis, Romulus ja tämä meidän äkkipikainen sankarimme Norpo. Ja he pitivät sille kaikkia jöötiä ja kaikenlaisella järjestystä siellä, että varmasti opitte käyttäytymään. Don't worry, Lara. The water is quite refreshing. Vai niin? Peli on muuten menty läpi tällä hetkellä 43%, joka nyt ei ole mitenkään hurjan paljon, mutta lähestytään kumminkin loppua. Suurta vauhtia. Jaha, se ylös veden ylöspäin, hienoa. No eiköhän se auta sit meidät pääsemään tonne äskeiseen paikkaan, mihin mä kattelinkin, että siellä on jotain mielenkiintoista. Myös laajat alueet on rasittavia, kun pitää ekaan. You have found mini SMG ammo. Ai se pohjimisen tosta. Rasittava sen takia tosiaan nämä isot paikat, että pitää ekana vähän katsoa ympäristöä ja kuluttaa aikaa sitten siihen, että päästään eteenpäin. Mikäs siinä on? Lara jostain kumman syystä osaa poimia vedeltä sitten mitään. No, ilmeisesti mulla on täynnä. Paljon mun muuten niitä on? 25. Ei kyllä kuulosta siltä, että se olisi niinku täynnä ollenkaan. Se on kumminkin SMG, pitäisi enemmän panoksia siihen löytyä, mutta
Tiedä sitten. Mikä siinä on? Siinä on sotkan panoksia, mutta nekin on varmaan täynnä, koska mä en oo käyttänyt niitä vähän aikaa. Katsotaan nyt ympäristöä pikkusen aikaa, mitä täältä löytyy. Sieltä löytyy erittäin ängrin näköinen alligaattori. Hei! Juokse karku, eikö juokse kun ui, mitä sä teet? Mitä se Lara osaa tehdä? Uimista varmaan. Ton takia varmaan toi meidän kaveri sanoi, että the water is quite refreshing. Sinähän et tänne tule sekin galligaattori. No mihin se nyt menee? Se menee suojaan. Noni. Tuleeks se, että on kaksi siellä, kato. Tulkaa tänne nyt, kato kun ne tulee, ne tottelee mun käskyjä. Tyhmä galligaattori. Nyt mä tapan teidän. No, kuole. Toinenkin kuolee. Mene. En vissi kuolla kumpikaan. Kuoli. Kyllä ne tulee aika lähelle. Noni, hyppää ylös. Perhana. Menee koko ajan suojaa vaan. No, noista pitää päästä kumminkin eroon välttämättä, tai mä en tuonne veteen oikein pysty mennä. Noni. Ei, älä putoo, hyvä Lara, ei. Tuleeko se tänne päin? En oikein saa päättää, no nyt tulee, joo, kato. Kiltit kaattorit tulee sieltä, niin kato kun ne tulee. Tulee hiljaa vielä kaikille. Ota se toinen kohde, ennen niin, mutta no, ei se kuollu. Vai kuoliks? Jee, toinen niistä kuoli! Käsittääkseni. Hyvä. Päästään tässäkin eteenpäin. Mä tuon kaattori nyt tulla tarpeeksi lähelle, että... Ei kun mikä niin lähettä se purasee minua, mutta... Se lähettä... Nyt se kuoli. Hyvä. Tuolla näkyy pohjasotaan. Mä katso mitä siellä on. Tuolla näkyy jotain. Vai näkyykö? Näkyy. Kato kun on tarkka silmät. Haukan silmät Amarilla nyt. Mikä se on? Se on vissi medikit tai joku. Medipäkki. Mennäs pintaan, ettei nyt hukuta taas turhaa, kun Laran tää... Laran pylly ei kestäs. Aha, sieltä tulee uutta. Uutta lihaa meidän päälle. Näkyy tänne asti nuo silmät, jotka kiiluvat veden alla. Kato, kun se tulee pikkuhiljaa. Aa, tosta ei pääsekään tonne. No niin, hieno. Se on hyvä näin myöhään todeta se, että tonne ei pääse. Aa, nyt se pysyy paikallaan ja kuolee siihen. Mitä? Et osaa kuolla. Mitä? Kuole pois. Hei, alligaattori juttu. Noin. Boom. Te. Okei. Okay. Juu, sinä mureskelet minulle. Noin. Hei, se kuole. Se on aika... Aika kestävä alligaattori tämä. Sä oot noin kuolemattomuuden joltain lahjaksi. Mä entäs mä uin sun ohi siitä kivasti. Tälleen näin. Äi, älä pure! Meillä on vielä paljon näkemistä tässä maailmassa, tässä paikassa. Ai tonne ei pääse, hieno. No nyt se kyllä puras minua. Ai! Mene pois! Tonne ei pääse, ei tietenkään pääse. No voi muna. Miksi sit voi tappaa? Onks tää joku erittäin... Nyt se runkkaa paikallaan sinne. Nyt se pyörii, no nyt se jahtaa omaa häntä, se on koira ikään. Kattokaa, minulla on häntä! Tule tänne nyt, hei! Tse! Mihin se vaan murisee? No, tää voi tappaa ilmeisesti. Ainakaan ihan heti. Katsotaan, miten tää koko homma nyt menee. Ratkaistaan koko homma, kun kerran täällä pyöritään. Ennen kuin turhaa kulutetaan aikaa ton yhden tyypin tappamiseen. Tuolta ei pääse. Tuolta pääsee sinne. Mutta Lara on niin käsi, että se pystyy hyppäämään tosta ylöspäin. Nyt se pääsee taas liikkeelle tuo meidän allikaatto. Hienoa. Mikä hemmetin regeneraattori se on, kun se tulee vaan tänne viereen ja sit se jää paikoille ja mitä sille ei tapahdu sen jälkeen.
murisee vaan. Tossa vesi alas. Mä tapaan sen sillä, että mä lasken veden. Pystyy vetämään vaan. Tiedä mihin kaivoo toi vesi oikeesti laskeutuu, mutta eikä sillä niin väliä. Katsotaan mitä tuolla alhaalla oikein on. Checkpoint tulee aina siihen, jos mä mokaan vahingossakin tämän reitin, koska tuolla on yksi semmonen paikka, mihin pääsee hyppäämään. No, mihinkäs siitä hyppää? Aa, katos, tuolla on tommonen, okei. Tuolla on tommonen. Tuolla itseasiassa... No aika lähellä oli, etten ois pudonnut siitä, mutta... No, tässä ei vissiin mitään virkaa tällä palikalla, niin... Otetaan vauhtia, me hypätään toiselle puolelle, koska sielläkin on tommonen goukku, mistä saadaan kiinni. No, se koukku ei oikein ottanut kiinni sinne, siitä mistä piti. Olisiko sillä palkilla sen verran virkaa kumminkin, että siitä pitää sitten jatkaa tota hyppelyä tonne seuraavalle koukulle. Saattaa olla. Nää on kaikki vähän tämmösiä testaa ja kuolekohtia. Kun ei olla oltu vielä... Hetkinen, tuolla tota... Tuosta saisi kiinni kyllä Lara. Mites tälle? Älä nyt kummikas... Ahaa! Kados, mitäs tuolla? Tästä saatu kiinni sieltä, mutta... Lara ei vissiin pysty poimit tätä, vai pystyykö? Ei. Okei, sillä on täydet... Oletetusti täydet kudit. Ilmeisesti sitten. Tästä pääsee takaisin vissiin tonne, joo. Tohon vissiin saa kotte, joo. Eli Lara pystyy tästä hyppää vasemmalle ja... No. Ahaa, katos. Ei ollut jalkasia, ei pystynyt hyppäämään. Noin. Katsotaan tosiaan, mitä täällä toisella puolella on, että ennen kuin mennään sitten jatkamaan tätä hommaa veden täyttämisellä. Siellä on päitä, jotka sylkee vettä. Tai sitten vaan oksenta jatkuvasti. Ja aurinko paistaa taas silmiin, että mä näen yhtään mitään. Aina mulla on joku handicap päällä. Kudu, pykydö. Aa, sulla on se. Ase kun sotkan panoksen. Pitäis yltää tonne ja pitäis yltää sinne. Täällä ei oo mitään. Täällä on vain tuommoinen juttu, jota ilmeisesti voi työntää alaspäin. Noin. Sinne meni. Checkpoint. Ilmeisesti sitä täytyy käyttää sitten... Sitten kun vedenpaisumus taas tulee, niin... Päästään senkaan leikkimään. Katsotaan nyt tuo toinen puoli vielä, kun kerran täällä pyöritään. Noin. Tässä tarvii mitään momentumia ottaa näistä... Aha! En näe taas pitää syytä, miksei Lara tosta pystynyt ottamaan kiinni. Sillä oli kädet suorana ja... Näytti toi pituus riittävän, mutta koska... Pelimekaniikka, kato se on. Itse asiassa me ollaan huijattukin pari kertaa pelimekaniikkaa tässä pelin aikana, mutta... Hyvä, että siihen tullut save kumminkin. Tuolta menis... Paikka alas. Mä nyt käyn uudelleen vielä katsomassa, että jääkö tonne mitään katsomatta. Esimerkiksi toi palkki tuossa alhaalla, mutta se nyt ei näytä auttavan meitä mitenkään tai millään tavalla. Tosta pääsee ylöspäin, okei. Okay. Menen vähän liian hetiköidysti eteenpäin, mutta... Se nyt on ihan luontevaa, kun Amadi pelailee jotain peliä. Aina jää katsomatta jotain, kun mennään niin kiireellä eteenpäin. Katsotaan, tosta pääsee alaspäin. Haluanko mennä alaspäin, vai mennä ylöspäin? No mennään nyt ekaan katsoa, mikä tuolla... Hyppäs tonne. No, tai sitten et. Lara päätti, että enpäs hyppääkään. Tämä paikka täällä. Okei, siellä on toinen tommonen kreitti, joka pitää varmaan pudottaa alas. Näillä kreiteillä ei mitään muuta järkevää systeemiä sitten ookaan ilmeisesti, kun se, että ne pitää jotenkin tunkasta tonne pohjalle. Se menee ihan hyvin siitä. Katsotaan putoksi mihinkään.
sinne putos ilman minkälaista fysiikan lakea, että se tuhoutui tai edes mennyt miljoonan pillun päreiksi. Tehdään vielä semmonen systeemi, että mennään katsomaan mitä tuolla alhaalla oikein on, ennen kuin täytetään mitään vedellä, koska tuolla alhaalla saattaa olla etenkin jonkinlaisia salaisuuksia, mitä pitää kerätä, ja sitten tiedä vaikka siellä olisi mahdollisuus tappaa toi yksi pyörekki, no silläks vähän helttiä. Ei se mitään. Varmaan saa helpomminkin kerättyä nämä kaikki kamat, mitä täällä alhaalla on, ilman tota veden täyttymistä ja oman hengen pidättämistä. Loogisesti ajateltuna. Kyllä, minullakin sitä logiikkaa joskus on. Tässä on itse asiassa tämmönen veto. Veto- ja työntöjuttu, mitä sitä tekee. Se laskee sen keskihomman veden alas, okei. Okay. Entisestään. Checkpoint. Se yksi on nyt tuolla ihan, että missä mun vesi? Mun koti huuhtoutu pois. Ei, en voi elää ilman vettä. Kato. Sillä löytyy large minipäkki. Ihan puoli vahingossa. Tämmönen ambient musiikki taustalla. Se yrittää rauhoittaa mieltä ja ja pistää Amadin mielen rauhaa. Tossa on tikka. Miksi mä aiemmin nähnyt noita tikkaa tossa? En tiiä. Me ei saada ikinä selville, että mihin noi pitää viedä noi kreitit tai boksit ennen kuin mä täytän tän paikan vedellä. Mä nyt tietysti alkaa arvuttelemaan, mutta se saattaa olla aika huono idea. Mä menin kyllä tässä väärää paikkaa. Tuolla on jotain hommia alhaalla. Jaa, katos. Ehkä niillä kreittei ei pidäkään sitten täyttää vedellä paikkaa, kun ne pitää työntää noihin painikkeisiin tuolla alhaalla. Jos sitä nyt antaa mun työntää tän homman tänne alas. Tuossa on tommonen koukku, nimittäin se varmaan estää sen. Se estääkö se, että en pysty työntämään sitä sen? Bleh. Melkein heitin sen yhden päälle tuon. missä se toinen palikka oli? Toinen palikka, puslenpalanen. Kun kerran tässä pyöritään. Mä työnsin sen alas tuota noin. Okei. Okay. Mä oletan, että sinne pääsee takaisin ilman, että mä kiipeen takaisin ylös. Pääsee, hyvä. Tostakin on reitti, joka menee tonne. Täällä on varmaan piilottu aika paljon salaisuuksia, mutta eipä nyt välitä niistä, vaan työnnetään nämä palkit tonne alas ja katsotaan, jos mä saisin ton luukun auki tuolla alhaalla. Siellä näyttää olevan jotain kiiltävää. Kiiltävä on semmonen asia, joka viehättää minua tässä pelissä kaikkein eniten ja se kutsuu luoksensa nopeasti. Hyppää siellä sinne. Vieläkäs saanut heitettyä sen alligaattorin päälle noita mun bokseja. Ei sillä, että se olisi kuollutkaan, mutta olisi ollut kiva vaan katsoa, että mitä tapahtuu. Olisi varmaan jäänyt se boksi siihen kiinni. Hyppä vaan alas. Tai ota ainakin kiinni. No ei sitten. Ota vähän energiablossia siitä. Voisi sitä vieläkään tappaa. No. Niin, me tiedetään, että se menee alas. Oi! Tää on joku ihme superörkki. No nyt se kuoli. Kyllä se kesti, vaikka mä ammun siihen niinku sotkan panoksia ja kaikkea muuta sontaa, mutta kun ei se vaan kuoli. Se ei tykännyt. Se ei halunnut. Se on paljon elämäntahtoa. No sieltä tulee yksi kreitti ylös, kun mie saa vettä täyteen. Päästä siirti siitä. Ongelmahan nyt on siinä, että kun ja jos me täytän vedellä nää, niin sitten nämä painikketkin. Siis eikö nää puuta, on vissiin. Niin nääkin lähtee kellumaan. Ehkä se on vähän suuri ongelma, että miksi mä teen näin. Nyt se on tuolla. Katos. Okei. Mitäköhän tuolla sitten mahtaa olla? Siellä joku, onks toi avain vai? En tiedä. Siis tuo on tommonen laatta, missä on tälle grappling hunkille kanssa töitä. Hyvä tietää.
Se aukaisee tätä puzzlea aika paljon. Nyt kun päästään vielä ulos ja ylös tältä paikasta, niin sekin sitten auttaisi ihan roimasti. Tuoda noinaa. Katsotaas, mistä täältä pääsee pois. Miten täältä pääsee pois? Aha, tossa ylhäällä on se koukku. En nähnyt itse. Höpöpöpöpö, hei, sulla on piilottu tommonen. Kulmaa piilottu, hei justi. Noin. Sitten tästä pääsee ilmeisesti tuohon ja päästään pois tästä luolastosta. Tai pienestä syvänteestä. Mikä ruini onkaan? Joku temppeli. Siis tonne, Lara. Mä panan suoraan eteenpäin. Älä kumminkaan ala huijaa minua nyt. Tää on taas tämmönen kohta, että jos mä kusen nyt, niin sit mun pitää mennä erittäin kauas ja minua ketuttaa. Ketuttaa, mutta ei missään nimessä vituta. Tonne noin, ylöspäin. Kaksi eri asiaa tietenkin. Varmaan pääsee ihan hyppäämällä. Joo. Alright, päästiin ylös. Nyt pitäisi vaan täyttää vedellä toi paikka ja oma käsityksen mukaan ne kaksi muutakin nyt kusee. Kerkis toi sitten tulla pois sieltä. Katsotaan. Let's see. Ei kun ne pysy tuolla lahalla. Huh. Milläköhän logiikalla? Oliko se sitten vähän painavampia kamua tai jotain? I don't know. Aika mielenkiintoinen kysymys. Mä olisin olettanut, että ne kaksi muutakin lähtee pois ja sit se pilaa koko puzzle, mutta kaipa se näinkin käy. Mä en tolla nyt voi tehdä yhtään mitään vielä, että mun pitää vielä nostaa toi vesi ylemmäs. Ja miettiä sitten, minne toi pitää oikein viedä, toi meidän arvon laatta. Pääsekö tästä ylöspäin? Mä kattelin, että täällä on joku mesta. Siinä on... Lara. Sinne vaan... Ei kun tonne päin, kiitos. Se on niin tyhjä, että varmaan pitää hypätä tonne noin. Saadaan se vesi käyttöön, sen jälkeen vesi nousemaan ylös, että Lara pääsee kikkailemaan tuolla uudella leikikalullaan. Nyt kuulosti kyllä aivan päärältä. Nyt paistaa taas niin pahasti aurinko, että tossa oli alusta. Pitäköhän tonne hypätä? Let's try. Hyvä. Tosiaan niinku oikees ilma on melkein täysin blokattu auringonvalosta. Ärsyttävää. Eli, no voisin pistää verhonkin tietysti kiinni, mutta ei enää päivällä jaksa. No niin, Lara, ota kiinni. Täytä se paikka vedellä. Ja sitten katsotaan, mihin me päästään tuolla meidän platformilla, meidän alustallamme. Piti suomentaa se taas. Kaikki taas, mistä on kysymys. Kymysys, tuon päälle siis pääsee, ilman että minä käytän mitään muuta platformia. Nyt testaan sen tässä. Kyllä. Joo, sitä pitää vedellä aika rajulla kädellä. Tuota noin. Pääsinkö mä tonne ilman, että... Niin. Varmaan on ongelma siinä, että mä en voi nostaa tota vettä ennenkö. Vai pystynkö? Pystyn tehdä noin kyllä, mutta mä en tänne sitä halua tietenkään vetää, kun mä haluan vetää sen tonne toiselle puolelle. Mut kertokaa se asia, että mihin mä haluan ton platformin saada. Sehän tässä suurin kysymys on, että mihin mä oon menossa. Katsotaan läpi. Paikat. Mahdollisimmat musta kohteet, mihin mä oon menossa. Kun se vesi on päällä, niin tänne ei pääse. Mutta tossa ylhäällä on... Vitsi kun huono kamera kulma. Eikä näihin paikkoihin tekään pääse. Pistää käsi vielä tohon oikealle, oikein ohi mun viereeni. Vähän paremmin missä mennään.
Hyppäs ton päälle. Sieltä täytyy saada selville ekaan se, että mihin me ollaan menossa tässä. No ilmeisesti tonne, mutta... Jaa, mitenkä tonne sitten pääsee? Katsotaan ympärille. Mä veitin tota ihan... Okei, sen takia varmaan toi homma tuolla alhaalla nostettiin ylös, että mä saan ton meidän alustan tonne noin. Oli varmaan paras selvitys ikinä, että mihin pitää mennä. Tota mä tarkoitin lähinnä. Noin kaksi tuolla alhaalla. Kuten näette, niin se pitää varmaan vetää sinne ja... Ja... En tiedä. Mä oon nyt vähän liikaa kysymyksiä päässä. Noni, se siitä kysymyksestä. Olen taas liian innokas. Tonne ei pääse ilman, että minä otan alustan haltuun tosta keskeltä. Mikäs tää nyt on? Otin checkpoint tähän. Kysymys todellakin kuuluu, että mihin mä oon menossa. Se ei nyt ole niin selvää kuin se voisi olla. Tuonne noitten suitten viereen varmaan me ollaan siis päämääräisesti menossa, mutta mitä toi platformi siellä auttaa? Ellei siellä ole joku kulo, mistä mä sitten vain kiinni, kun vesi on täytetty, mutta... Aija. No, nyt menee kyllä ihan pellelyksi taas. Käänsin hiirtä silleen, että se Lara sitten poikkelehti vasempaan suuntaan, eikä sinne vasempaan, minne mä olisin halunnut mennä. Paljon hehkuvia kohteita tuolla näkyy ja ne on kaikki vissiin ammuksia. Voihan sitä nauhoitusaikaa tälleenkin tietysti tuhlata, että tuota... Joo. Voi ei, nyt lähtee taas ihan lapasista tämä pelailu. Niin kuin yleensä lähtee. Joka videossa tapahtuu jotain traagista. Nyt tää on tää kauhea feilailu. Tietenkään mikään uutta. Aijaa! Lara, kun se titti. Mä oon 4 kertaa kuollut tässä viimeisen 5 minuutin aikana. Vai 5 kertaa. Sen takia, että mä oon ikinä päässyt tonne toiselle puolelle katsomaan, miten mä saan ton jutun tuolta itelleen. No niin, hyvä. Ei ole niin vaikeaa kumminkaan kuin miltä näyttää. Paitsi tietysti mun käsissä. Kaikki on vaikeaa Amadin kädessä. Jopa itse rakettaminenkin, joka nyt tällä hetkellä ei luonnistu mitenkään. Mä en vaan pysty rakettamaan Laralle. Joskus kyllä pystyn, mutta nyt ei pysty. No joo, kyllä sitten varmaan pääsee hyppäämään, kun se platformi on tossa. Okei. Okay. Kinda makes sense. Kinda. Toinen asia, mikä meidän pitää nytten saada selville, on se, että miten mä pääsen tänne, kun täällä on vettä. Jaahas. Tehäs niin, että... Taas tuosta kiinni toi. Vedetään se tänne näin. Mukavasti vedetään tänne näin. Noin. Ja tämän jälkeen vedät sen ihan tänne näin. Ihan kulman asti.
aivan kulmanasti. Itse asiassa että tällaisen rämpyttää, kun voi vaan pitää pohjassa. Noin, pidä se siinä. Ja hetkinen, taaksepäin. Pistää vedet tosta hommasta alas. Ja en mä tiedä, pitääkö noi palkit noita meidän kuulostaa aika typerältä. Se kuulostaa todella typerältä, mutta kartaa. Eikä tää teoria pidä paikkansa, että jos me otan nää boksit pois näitten päältä. Ahaa, niitä ei saa enää pois sieltä. Huono teoria siis. Elikkä meidän pitää löytää uusi strategia. Mitäköhän tuolla lailla on oikein? Sillä on ainakin semmonen artefakti. Ja panoksia. Okei, ei se mikään avain. Okei. Saatiin selville sekin. Eli skipattava osio siis, jos haluan. Täysin skipattava. Testasin kumminkin ton asian kanssa, että saako noita bokseja tuolta otettua irti. Koska niillähän mä loogisesti olisin tietenkin päässyt pomppimaan veden päältä sitten seuraavaan paikkaan. Tässä on joku toinen juju. Jonka nyt Amari lopulta keksii. Kuinka on päästi keksii? Se on sitten eri asia. Elikkä täytetään tämä paikka vedellä nyt. Vai mitä tapahtuu, jos mä en täytä sitä vedellä? Mitäköhän sitten tapahtuu oikein? Tehdään testi. Ihan tämmönen pieni kokeilu vaan. Mä haluan tietää, mitä tapahtuu, että pystyykö mä sitten vetämään sit toista ollenkaan vai täyttyykö tämä paikka eri tavalla vai mitä tapahtuu? Kaikkia pitää testata eka ennen kuin päästään. Tai saadaan kunnon järki siihen, miten tää toimii. Se kiinni. Mä pelastuin vähän aikaa, että se ei ota kiinni siitä. Kyllä Laran on liukus, sormet ja kädet ottaa kiinni, mistä ikinä sattuukin. Eli jos mä vedän tästä nyt, tai työnnän lähinnä, niin mitä tapahtuu? Tulee vettä. Obviously. Mutta mitä siitä vedestä sitten tapahtuu? No se täytyy kyllä aika paljon. Okei. Päästään tuosta reiästä ilmeisesti uimaan läpi. Tämä pitäisi puskea tuohon keskelle ilmeisesti tämä meidän alusta. Vai pystyykö tästä hyppää suoraan tuonne? Ei. Okei. Pientä säätöä vielä. Ootas. Tätä käyttää vielä alusta on hyvä. Hyvä näyttää, päästään tänne näin. Noniin. Sitten sen jälkeen. Tänne näin ja pelästät lähemmäs. Ihan vaan sen verran, että Lara pääsee hyppäämään. Noniin. Olisiko nyt tarpeeksi lähellä? Hyvä. Sinne jäi tosiaan nyt yksi vipu. Tai siis yksi artefakti pohjaa, mutta mikä tuolla on? Hei, hetkinen. Hetki pieni. What's in there? Et saat saa kiinni siitä, niinkö? Ei se kyllä putoo tonne alas. Miskään tossa on tommoset hommat? Jaaha.
Hyvä kymysys. No. En mä usko, että se kumminkaan tota... Kattelin, että pystyykö se pudottaa tonne päällä tuhaton noin kalterit sen avulla, mutta... En usko. Oli mitä oli, mennään eteenpäin. Tostakin pääsee jonnekin. Tostakin pääsee jonnekin. No, joo. Katsellaan sitten jossain vaiheessa. Mennään näitten suitten osoittamaan suuntaa. Oi, kun tuli tämmönen pieni virtaus, joka meidät vie sitten syvälle hevon kuuseen. No niin, katos. Se heitti meidät paikasta A paikkaan B. Teki näin todella nopeasti. Mitäs täällä oikein veden pohjalla? Hei, tää vesihomma sais loppua kyllä nyt, koska mä en tykkää siitä ollenkaan. Tuonne ilmeisesti pitää mennä. Mä nyt katson tuon ympäristön vielä, että onko täällä mitään meitä kiinnostavia asioita ja esineitä. Tää kamera nyt heiluu, miten sattuu, niin se vähän vaikeuttaa tätä minun etsimistä huomattavasti. Lara. Onneksi saamme katsella sinun mahtavaa pyllyä. Eteenpä häin. Sinne mennä. Mene. Minun pelottaa, että kohta joku hemmetin hai tulee mun kimppuun. Ei tule. Ei tuu haita. Mä jossain temppelissä, ei tää mitään haitaa. Kyllä tätä muistin itse ykköstäkin tän paikan. Tais mä pelata tätä peliä joskus ennen. En mä usko. En mä tätä peliä kyllä oo pelannut. Mut ilmeisesti ykkössä oli aika samanlainen paikka. Jossakin päin maailmaa. Tuolla on ilmiselvästi relikki. Mä oon ihan varma siitä, että siellä on piilotettu varmasti relikki. Ja minä menen hakemaan sen, koska olen vanha aarteen metsästäjä. Perkele, kun se aarte löytyy. Ja kattokaa nyt. Ehkä mä hukun tässä välissä, mutta eikä se niin suurempaa merkitystä, jos Lara pikkusen käy pinnan alla. No niin, okei, täällä on ilmeisesti... Ei, kun se oli kun tämmönen vipu vaan. Niin, mitä se vipu tekee? No se aukasee sen koko paikan. No hyvä, että kävin sitten ensimmäisenä katsomassa sen läpi. Hyvä. Minun relikki vaistunut vaan sille, että tuolla on varmasti pilottu joku muu, tai sitten ollutkaan. Suuri pettymys. Se on vaan vipu, että päästään pelissä eteenpäin. Ai. Kaloja. Tai jotain eläviä olentoa tuolla pohjalla. Nää asiat tässä kiinnostaa suuresti, koska ne vilkkuu. Shiny stuff. Always part of my interest. 25 SMG-kuttia, siis se on niinku naurettava vähän. Mitäs tuolla on sitten? Onko se mitään? Onko se joku visuaalinen ope? Tuommoinen... Ei kyllä sille jotain on. Hei, tulee sitten takaisin pinnalle. Se on itseasiassa hemmetin syvällä. Miten mä ikinä pääsen tonne asti? Ilman räpylöitä. Tarvitsen räpylät, Lara hyvä. Jonkinlaiset scuba gearit, niinku Duke Nukem 3. Ahaa. Tommonen löytyi sieltä. Yksi artifakti. Nyt käy kyllä henki vähin. Älä suoraan mene, kun mene ylöspäin, Lara! Vähälläks heltti. Ei kumminkaan kriittisesti, että meillä on jotain suurempaa hätää. Noin. Nyt voidaan mennä tutkimaan, mitä tämä paikka sisältää. Ilmeisesti tää kenttä päättyy tähän, kun mä tonne sisään menen. Ja toinen alkaa. Let's see. Eikö tuli checkpointti vaan? Jonkinlainen katsiini. Ahaa. Kattokaa miten se letti on jumissa. Liimaletti. Here lies the God King Tihokan, one of the Triumvirate, keepers of the three pieces of the Skeel.
leader of the Chosen after the great betrayal caused Atlantis to be lost beneath the waves. Ei ole mitään. You see, instincts can be expensive, mademoiselle. Yours are going to cost you both pieces at the Scion. That's not a price I'm prepared to pay. Don't be absurd. No job is worth dying for. Yes, it is. Mitä mä teen? You foolish girl. Mikä se näppäin tossa? Ai niin joo, mun pitää panna alaspäin. Mind blown. Mä painon E, että space ja kontrolli altti. Ei käynyt mielessäkään, että se nuoli tarkoittaa alaspäin. Näitä tilanteita kutsutaan myös brain farteiksi. Oho! On second thought, you are it! Bonne chance! Sinne kuoli. Jaha. Okei. Nyt pitää taas opetella pelimekaniikka, mitä nää tekee. Mä vaan juoksentelee tuolla ympärissä. Aina. Hyvin osu. Mä en tiedä yhtään, mitä se tapahtuu oikein. Mä voit katsoa itse asiassa feestäkin noita medipäkkejä. Käytäs nyt vielä yksi. No, ota se ase nyt esiin. Oho, kato siellä, koska kunnolla helttiä sieltä. Oh, kun se puskee päälle! Senkin minotauri hybridipaska. No, kun ne juoksee. No niin. Kyllä. Nyt kesti jotain oikein urakalaa tähän peliin. Vitsin lehmät, kun ne juoksee on nopeasti. No, se oli taas mun muka, kun en oottanut sitä hidastusta. Hei! Enut. Niitä ei ole tarpeeksi. No, nyt tulee kyllä hittiä noitten omista laitoksista minulle. Au, hei! Mun täytyy laittaa ne noin. No, kun ihme rakemone päällä. En tiedä, mitä pitää tehdä oikeesti vielä. Kenen pitää syöksyä tänne helvetin tulee. Ai. Tai sitten tossa pitää tehdä jotain ton aikana. En tiedä. Onks lähtenyt mitään helttiä? Tollon on niinku lähtenyt mun mielestä.
Nyt meni ihan sekaisin, mitä pitää tehdä. Mä kattelen helttiä, mä kattelen niitten tota kuvioa, mitä ne tekee. Onks se nyt täydet heltti? Mä oon ihan sekaisin tästä heidytte, hei. Oikeesti. Saanko se kukaan helttiä? Mitä tapahtuu? Nyt ne taas tekee jotain. Nyt me aijaa. Nyt mä jäätyn. En tiedä minkä takia. Mä saan jonkun rakemonen koko ajan päällä. Noin. Miten nyt pitää tehdä oikein? Lara kuoli. No niin, nyt on aikansa pyörittyä, tarpeeksi pyörittyä. Mä saan kyllä käsitys, mitä pitää tehdä. Elikkä tuota noinaan. Tän pystyy väistämään ihan samalla tavalla kuin minkä tahansa kivetyksen. Ihan niinku sun ahotuksen aikana meinasin kyllä tehdä kertaa, että katsoo vaan pois, niin ei kivety ite. Enemmän aikaa kuuluu mieluummin siihen, että mistä helvetistä mä teen vahinkoa niihin. Ja sitten tää slow motion taas ihan hukassa mulla. Mun pitää oikeesti pitää oikeeta nappia pohjassa. Ja sitten tästä ilmeisesti pitää vetää nytten kilpi pois. Okei. Mä en nähny mitään merkkiä tai indikaattoria siinä, että mun sua olisi pitänyt vetää pois, mutta mä olisin pitänyt itse tajuta. No, nyt se sai kivetetty. Tulla pois sieltä. Toinen kerta vielä, niin saadaan ton toisenkin kilpi pois. Sitten ne käsittääkseni. Ai kun se puski. Niin kuin aikaisemmin sanoin, pitäisi olla koko ajan nää kaverukset samassa linjassa. Mä näen mitä ne tekee. Tää oli tosiaan taas sekavaa mulle. Mä en tajunnut, että pitää oikeet hiirinappia pohjassa. Eli mitäkään tästä pitää nyt tehdä? Katsotaan. Eli jos mä teen tälle. Onks se kivetty? No, ai. Se kivetty, mutta mitä sitä hyöty? Okei. Ilmeisesti saa aika massiivista vahinkoa siitä, kun ne kivetetään. Selvä. Sitten on aikansa tajut. Ei vaan järki juokse, ei juokse. Ja kaikille siis ihan naurettavan, no okei. Ei ihan naurettava helppo kumminkaan noitten randomien tulipallojen heittelyn takia, mutta muuten ihan suht helppo bossi oli se. Noin. Vai niin, mitä se niillä skijoneilla oikein teki? Ei kyllä järki juokse kesken nauhoituksen jo, voi perse. Unohtaa aina asioita, vähän niinku toi grappling hookki ja kaikki, että semmosetkin mulla on käytös tosiaan. Oho, mihinkäs sä meet heitti? Tissifysiikat pitäisi toimia. Se pitäisi lerpottaa edes takaisin ilmassa, kun se tolleen putoaa alaspäin. Skion, in betraying your fellow kings, you have broken the sacred triumvirate of Atlantis. You have maimed Qualopec, your own brother. I am still here, wretch. Teokan has ended your treachery. But it is my face you see in your nightmares. What have you to say for yourself? Olpas sinä kehittynyt tätä teknologiaa.
Miksi nuo ruumit on tuolla, kun mä äsken pistin ne miljoonan pillun päreiksi? Kreese, Tomb of Tihokan. Kyllä, kiitos. Aina, joka kerta, mahtuu näitä feilailua. Joka ikiseen jaksoo Tomb Raideria. Vaikka se puzzle tossa, tai se huone mikä oli, se nyt meni ihan ok, mutta toi bossitappelu taas ihan jäinen paska. Se lataa ton pienen välikohtaiseksi, se lataa uudelleen, no niin hienoa. Okei, päästiin erilaisiin maisemiin, siistiä, hienoa. No, päästiin eteenpäin kumminkin, sehän kaikkein tärkeä tässä on. Ton pienen jäisen bossitappelun jälkeen. Tosiaan, jos joku haluaa mennä katsoa sen striimin, se on nyt on lähellä 11 tuntia melkein, niin twitch.tv kautta amadsc2, sieltä videos ja tai jälkilähetykset, mitä olikaan se tabi siellä, mitä pystyy painamaan, ja siellä näkyy ne videot, mitkä on nauhoitettu. Siellä on mitään ongelmia striimissä, ja se meni ihan hyvin. Kiitos kaikille katsojille, jotka tulivat käymään näin juhannuskiireiden alla myöskin. Joten seuraavaan kertaan. Se on moro.